Kamoita sumusarit. Tänään tehdään toinen vlogivideo, tai oikeastaan tää ei oo vlogivideo, tai on mikä on vlogi tai on mikä on. Meidän pitäis tehdä tällä ihan hirveästi videoita, ihan hirveä määrä. Ja just mä nyt siis ruudusta ei tarvi välittää, tai tästä videosta ei tarvi välittää, kun tää on vähän niinku äänitys. Pelkästään, että se on pelkkää mustaa, koska mä oon tässä lattiassa kiinni. Niin, ja sitten kiitos vielä uudesta tilaajasta 2 videosta Maserati 1 kanavalla. Tää ei oo nyt se oikee. Maserati 1 blogaa. Tää on se mun oikee kanava. Tähän mä yritän nyt saada hirveästi tilaajaa, tyyliin 50 jotain. Eli heti kun katsotte tätä videon, niin tykkäätkää ja tilatkaa ja eniten mitä mä haluan, että kommentoikaa. Ja mitä mä sanoin, että kuukauden parin päästä, tai viikon tai pari, tai jonkun ajan päästä, vähän ajan päästä, niin mä näytän facein. Ja. Sellaista se on. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videossa.